Itse oikeasti tää paikka on niin sairaan hieno näköinen, vaikka itse sanonkin, mutta mulla on mennyt oikeasti ihan sairaan kauan tehdä toi, joten kato videon loppuun, niin et missä on mitään. Näetäks mä kriipiltä tossa noin? Jos mä näytän, niin laita kommentti, jos oot samaa mieltä. No niin, hei, morjesta vaan kaikille. Meikäläisen nimi on Scope, ja tänään me pelataan taas Minecraftia. Mä oon nyt tässä tosi paljon kuvannut tänään Fortniteista videoita. Ja pistäkää tämmöistä peukkuu, jos teidän mielestä nämä jaksot on todella mielenkiintoisia. Kertokaa ehdottomasti kommentteihin, mitä te haluaisitte nähdä seuraavassa videossa tälle. Te vaikutatte oikeasti todella paljon. Laita kommentti, pistä sille peukkuu, ja muista kans videollekin laittaa peukkuu. Mut anyways, tässä jaksossa me aiotaan mennä takas sinne Woodland Mansioniin, koska edellisessä videossa, mikä meni todellakin hyvin, kiitos siitä kaikille, se meni kans trendaaviin ja tälleen näin, niin mennään kattoo sinne kaikenlaisia piilopaikkoja, mitä te sanoit, että mä missasin, mun mielestä mä en missannut jonkun verran, mutta me kumminkin käydään katsomassa ne uudelleen. Ja sitten mä olin kans tehnyt todella pitkään mun striimissä XP Farmin, ja mä fiksasin vähän kaikkea hienoa siitä paikasta, että me mennään katsomaan sitä myös. Ja tälleen näin. Ja seuraavassa jaksossa ehkä me tehdään joku todella paljon hienompi ja mielenkiintoisempi XP-farmi, mistä on kuuraketti on muutamissa videossa sanonut. Mutta me ei aio tehdä sitä tässä jaksossa. Mutta joo, lähdetään videon pari. Let's go. Vasta tähän 5 sekunnissa oikea vastaus saa sydämen kommenttiinsa. Ja muutenkin saat sydämen ja saatat kivan kommentin, joten jatketaan videota. Mutta ekaksi, pitäisikö meidän fiksata meidän elytrat? Mulla on ainakin tää paikkaus. Taas sä lähit pois pelistä. Ei sun taas katkes netti. Mut hei, sulla on nyt se paikkaus. Meidän pitäis saada toi paikkaus tähän meidän elytraan. Koska mun elytra on ihan just hajoamassa niinku sinunkin. Joten me saatiin onneksi tossa onkimalla niitä lisää. Et riittääks sulle ne? Kävit sä kuvute kattomassa? Ottaa 1 piste tarvis vielä lisää. 1 piste? No käydäänkö sitten vaikka ensimmäiseksi kattoo niin sitä XP farmia? Käydään kattomassa. Käy tsekkaa. Näytä tietä. Tänne näin. Se on siellä toisessa paikassa, missä on se vuoristo. Se vuoristo on ihan ok place. Mä en ikinä oo tykännyt niistä Oi, mitä? Ei älä nyt tuhoa tätä mestaa. Oi. Onneksi mä sain sen niinku siirrettyä tonne näin. Ei, kun mennäks me mansionilla nyt heti? Ei, kun mennään vaan missä sun XP farm on? XP farm oli siellä toisessa paikassa sun lähempänä, mut mennään sen mansioni eka. Se oli siellä aika kaukana. Täällähän sä muuten lentelet, joo. Tai siis kävelet, mä oon sun takana. Joo, siis me mennään siis sittenkin mennään kattoo se Woodland Mansion. Mennään kattoo, onks meillä kaikki löydetty ja tällainen, että ei tuu enää vihaisia kommentteja. Skoopi, sä unohit ottaa tän ja tän. Ui! Joo, mekin putosin laavaa, se ois ollut hirveet. Mulla on tehty tämmönen niinku tie, miten pääsee sinne Woodland Mansion, eli se on todella kaukana. Mut pakko sanoa, että tää tie pitäis vähän saada fiksausta, mut näillä nyt mennään. Saattaa vähän tortseja tonne noin. Kyllä tääkin tekemiseen meni reilusti aikaa, kun tää on näin pitkä. No joo, kyllä meni aivan liian pitkä aikaa. No sinne mansionissa on 14 000 blokkia matkaa. Oo, niinhän se oli 14 000 blokkia, no mut onneksi me nyt voidaan lentää sinne nopeasti. Tai ainakin mä lentelen täällä sinne, mut en mä oikeesti tiedä. Täällä on niin paljon pigmenejä. No niin, nyt mä pääsen tänne näin placeen. Täällä on niinku vartiosto. Oi jumman kautta teidän kanssa, vois vähän tönitteitä tonne alas, noin. Kato se delas! Mä vaan tönin näitä täällä. Noniin, mene sinne, noniin, pois täältä sillalta. Sillalta alas! Noniin, pois täältä mun. Tää on mun koti! Sinne putos. Oi jumman kautta, mä oikein itekin putosin, herranjumala. Noi, töks. Kaveritten päälle. Joo, tänne ei olla oikeastaan mitään rakennettu. Jos mä sanon lisärakennusapuvoimia, niin sitten ehkä joo, mut oikeesti tää oli kyllä aika monen työmaa tulla tänne asti. Noniin, sieltähän se rakettimies tulee. Okei, nyt täällä me ollaan Woodland Mansionissa. Tää on oikeesti aivan sairaan upea. Mä vähän panostin tätä näin. Sitä viime jaksossa kyllä näkynyt, mutta no, täällä nyt ollaan. Mitäs me ollaan missattu? Mennään nyt katsoa ne kaikki chestit. Hei, täällä vois muuten korjaa elytrat. Pitäskö meidän korjaa? Niin oli ihan 33 pistettä. Starittien lisää. No mä korjaan nää tässä. Mä laitan ton paikkauksen tohon. Nyt mulla on niinku loputon. Oh yeah, mulla on nyt loputon elytra. Nyt pitää vaan saada XP:t ihan sairasti. Siis toi meinas jo seuraavalla kerralla mennä sellaiseksi, että ei voi ikin korjaa. Mut hei, toinen juttu. Me ollaan varmaan käyty tää, että tässä ei varmaan mitään järkeä. Et mä en tiedä, laitoinko ne kaikki videoille noi paikat. Mun mielestä me käytiin noissa, ne sanoo salapaikkoja, mut me käytiin noissa. Täällä kuulemma oli chesti. Joku sanoi, tässä kohtaa on chesti. Miten täällä mukaan on chesti? Joku sanoi, että täällä on chesti. Ei täällä kun mun mielestä chestin chesti jo. Ei täällä ei oo mitään kaverit. Mut hei, me käytiin tsekkaa tää place, me käytiin tsekkaa noi placeit täältä. Täällä ei löytynyt mitään. Mulle sanottiin viime videossa aika paljon, että hei, sä oot aika paljon missannut kaikkea, mut käydään kattoo vielä tää toinen puoli. Täällä ei oo mitään, täällä ei oo mitään, täälläkään ei oikeastaan ollut mitään. Tää villapaikaskaan ei varmaan oo mitään.
Ei niin. Jää se äijä menee piilos. Täällä paikas kuulemma pitäis olla. Mä en kyllä tiedä onko nytten, mutta käydään tsekkaamassa. Täällä sisällä pitäis olla. Täällä on varmaan 4 lapista. Jatko, mikäs toi on? Toi on. Lapista. Emme tarvita tota. Ei niin, sitä on vähän liikaa. Miksi sitä on täällä näin? Mitä, onks se niitten aivot? Sitä varten. En mä tiedä onks. Ei oo tossa ollu mitään järkeä. Siellä, siis se on ihan niinku turha. Niin on. Joo, siis totonen, me käytiin nyt oikeesti tää koko paikka tässä läpi, et ei oikeesti löydetty yhtään mitään paikkaa, et me hakattiin niinku seiniä, me löydettiin yksi hieno paikka, missä kasvatettiin kasveja, mut ei oikeestaan mitään muuta. Mut joo, tää paikka oli ihan tyhjä, et ei täällä oikeestaan ollut mitään, et nyt me mennään sinne meidän XP-farmille. Pikakelaus. Okei, tää kotimatka oli paljon nopeampi, kunhan vaan lentelee koko ton matka, että tuo juokseminen on aivan niinku yksi ikuisuusprosessi. Anna, kun mä esittelen teille kaikille, nyt te saatte nähdä mun jättikokoisen XP-farmin, ja huom, mul meni oikeesti tässä näin kokonainen yö, ja striimis on todiste, kuin kauan mä oon tehnyt tätä, ja nyt sä saat nähdä, rakettimies, mun palatsin. Niin. Oh no, siis my god. Siis ette oikeesti voi kuvitella, kuinka kauan mulla meni tässä näin. Siis kato. Täällä on vesiviemäreitä. Näetkö? Siis täällä on täältä tulee vettä kaivosta. Eli tähän voi niinku kasvattaa juttuja, jos sä haluut. Ja sitten tossa on mehiläisiä, niin ne sitten pystyy antamaan sitä juttua tähän näin, että se kasvaa nopeammin kuin se tiedät. Tää farmi nyt ei oo mennyt ihan putkeen, koska nämä mun villagerit jostain syystä ei tee töitä, kuten pitäisi. Mutta sille ei voi mitään. Nää vaan pyörii ihan innossaan täällä. Mut joo, tässä siis on pieni polku. Tästä pääsee sitten tonne mun mestaa. Missä on toi XP-farmi. Täällä on spideria tosta noin. Mut siis voit kuvitella, kuinka kauan mulla on mennyt tässä näin. Siis mun meni niinku tässä yhdessä striimissä joku 4 tuntia mun mielestä. Aivan rämppäilee siellä. Ja joo, mun pitää näyttää vielä tätä vähän pihalta päin vähän kauempaa. Miltä tää näyttää, et jengi saa käsityksen, kuin iso tää on. Mut siis kvartsia mä oon nyt siis niinku hommannut ihan liian kauan. Ja siis niinku todella paljon. Ja se oli yksi ikuisuusprosessi, mut täältä tää nyt näyttää. Ja nyt me mennään sinne mestaan. Tuo on nyt generoitunut. Mennetään sinne, päästään nopeammin, vaikka meillä ei mikään kiire tässä näin. Noniin, meppä sinne sisälle ja sano sun mielipide, että onko se niinku hyvä, että onko se tarpeeksi iso tai puuttuuko sieltä jotain vai pitääkö sinne rakentaa jotain vai? Ja kun nyt katsoo, niin tässä pitäisi olla sellainen homma, että tää ylhäällä pitäisi olla koko ajan pelaaja, että näet spawnaa tänne. Mopeja, no siis sä oot ihan siis se XP-farmi on tuossa ihan vieressä, jos sä meet vaikka pois siitä. Joo. Ja menet sinne vasemmalle. Täällä niitä on. Niin se on tässä vieressä. Niin tässä ei oo mitään ongelmaa. Tää on niinku hyvin suunniteltu. Et mä sain niinku paljon apua tässä. Mut tää huone niinku, herra jumala, mun kesti niin kauan tehdä tää. Et striimasin kyllä aivan liian myöhään, kun mä tätä tein. Mut joo, tää on niinku periaatteessa valmis. Mut tuppa vielä kerran tänne näin kattoo. Ja se mit taas näkymättömäks. Miks sä oot olla näkymätön? Mä en oo mistäkään liian. Äijä katos. No noin. Tuppas tänne, niin pitäisikö tätä laajentaa jotenkin? Mielestä on ihan hyvä. Onks sä varma? Koska mä en näe yhtään ikinä tänne ylös kukaan spawnaa, tiedäkö, veteen. En vissi spawnaakaan veteen. Et pitäisikö tähän joku kikka, miten ne pääsis kans tähän veteen? Mä en oikein oo XP-farmikeessa tarkoittaa. Kyllä XP-farmi mä tiiän ja se on semmonen, joka toimii hyvin. Joo. Tehokas. Tuossa vieressä on toinen kans zombie XP-spawneri, mut sekin pitäis olla pelaaja, että ne tulis tänne, et siitäkin on matkaa aika paljon, jos sinne haluu mennä. Et joo. En mene, en mä sieltä pääse alas. En mene. Mut niinku sä huomaat, että tää on ainut XP-farmi täällä ja... Et kyllä tässä nyt jonkun verran tulee, mut musta tuntuu, että tää ei kyllä riitä, tiedäkö? Ei riitäkään. Joo. Pitäisikö meidän vähän upgradea tätä? Tätä nyt on aika huono, ettei upgradeaamaan mitenkään, mutta yleensä nyt jotenkin onnistuu. Joo, koska tänne nyt ei oikein spawnaa ketään, et pitäisikö meidän vähän alkaa rakentaa täällä näin. Jotenkin suuremmaksi, mitä hakee tuota kvartsia lisää. Äijä, nyt meni sinne. Hän meni sinne asti grindaamaan. Oikees mä se pois. Etkö sä pääse? Onks se sinne tulee nyt 3, sinne tulee 4 zombia nyt lisää. Ei nyt ei. Jumala. Oh my god, sinne tuli nyt ihan sairasti zombia, nyt sä oot ihan jumis. Ei, mutta zombit ei se ongelma, vaan nää vesi on se ongelma. Oh my god, niin sä koko ajan meet sinne ylös vai? Kyllä. Mä oh my god, nyt sinne tulee jostain... Siis heti kun sä meet sinne, niin sit niin tulee ihan sairasti sinne. Joo, ne zombia on täällä aika paljon. Miksi sä mulle dirttiin? Mä en tarvi sitä.
20 minutes later. Okei, täällä on nyt oikeesti aivan liikaa näitä. Mä en oikeesti kuule mitään. Me ollaan oltu tässä nyt jo aivan liian kauan. Ootsä valmis? Tää pitää ihan hirveetä ääntä. Katsotaan, toimiiko tää. Oi, kyllä. Kato, XP tulee. Noi. No, ei tässä tarvi kuin afkaa joku tukkeni tänne. Niin, no tässä pitää afkaa mun mielestä vähän liiankin kauan teekö, mutta noit mini-zombeja tulee. Elytra meni ihan täysin fiksaantu. Oh my god. Katsotaan, tuleeks tää. Tää tulee nyt ihan sikana noita märäntynyttä lihaa. No, se ei oo mikään kiva. Joo, täällä on kunnon öriä tähän paikassa. Onko? On, täällä on näitä paljon. Nonni. Kaikki jumissa täällä näin. Onko se jumissa? Oi juman kautta. Katsotaan saadaks ne perunat ja noi kaikki tonne. Vitsi, näitä on aivan liikaa, herra jumala. Mut sä et sä hei sun elytrat korjattu. Kyllä me täällä anvilli saadaan ne ehtyä. Ei tässä varmaan oo, mutta eiköhän sellainen kyllä löydy täältä näin. Mut mun mielestä tota noin, tää on ihan mun mielestä huikee tää XP farmi. Kertokaa hei kommenteista oma MP. Ja kertokaa mikä farmi meidän pitäisi tehdä seuraavaksi. Niin, katsotaan mikä on eniten tykätyä, niin me harkitaan, että pitäisikö meidän tehdä sit sellainen, mitä sä siellä ehdotatte. Kertokaa hei kommenteissa, minkä XP-farmi haluaisit, että meikän tekevän seuraavassa jaksossa. Mutta kumminkin hei, jos te tykkäsit tästä videosta, niin muistakaa ajattomasti hei pistä peukkua, tilata kanava ja lisää Minecraftia, laittakaa kommentteihin ja tällainen, niin sitä tulee. Tulee kyllä täältä aivan monipuolisesti muutakin tulevaisuudessa, mutta nauttakaa. Käykää seuraa meikää tuolla kans TikTokissa ja Snapissa ja Instagramissa ja muissa sosiaalisissa medioissa, että missä on mitään. Mut se ois tältä kertaa. Moikka moi! I don't know what you want. Let's have